tuolla punainen näkyy, että jatketaan taas, että vaan jää koko aika sitten. Niin kuin ei saa muistaa koko ulkoa kaikki. Niin, ei. Me pitäisi yhden istua tuolla karttapöydän vieressä ja informeerata sieltä. Niin. Spinakkeri on 20. Joo. Toinen on sellainen, toi ihan kevyen kelinen, niin se on ihan ohu. Toinen on pikkusenkin kelvattaa. Ollaan menty monesti tuota myötä. Olet ihan oikeassa ja sit kun se kumminkin se jenua on se veneen moottori. Niin joo. Eikä tää iso purje. Et siinä mielessä tässä esimerkiksi on tosi tylytilanne meillä nyt. Tämähän on tää keulapurje, niin tää on myrskyfokka. Eli tää on nyt on vielä pieni. Aina, millainen solmu pitäisi tehdä? Onko häpeällistä tehdä perinteinen rusettisolmu? Ei kerrota Karille. Just se. Kun me ajettiin, niin toi oli kone käynnissä. Joo, ei vedetty mitään. Musta kolmi. Niin ja valo. Päiväsaikaan se musta kolmio. Ja valo. Joo. Ja siinä olihan meillä valo yöllä. Ei. Se valo on ihan pimeyden ympärillä. Niin. Nyt se on se tänään. Niin joo. Joo, kyllä nyt tää aurinko alkaa mennä tuon pilven taakse. Mikä se on se aurinko laskenut? Tuolta sauna on auki tai päällä 11 astetta. Joo. Tietysti se on lämmin sen jälkeenkin vielä. Ja meillä on koodi. Se on se paras koodi. Ja mikä se koodi on? Kyllä se saa. Moottori kun työntää tuota vauhtiin, niin joo. Ilmavirta. Niin on. Joo, vedetään vähän taaksepäin vielä tätä purjestakin. Vähän taaksepäin. Noin paljon se oli löysää. Samalla kun tätä päästetään, niin saisi vetää näitä sitten niin löysiä pois, kun näähän jää nyt pitkälle. Me voidaan nyt tehdä niin, että mennään tuonne taakse, kun sä oot Vesa jo tonne ohjeistan valmiiksi, vaan täältä huuda, koska Vesa irrottaa. Eikö mä voi ottaa nää pois? Älä vie. Te viimeksi lähditte sillä, että te lähditte joutomatkaa peruuttamaan ja sä otit tästä koko ajan itse piitsan. Joo, kyllä. Ettei aja toiselle. Joo. Niinkin voi käydä. Niin, kyllä se sitten tuulee ja sitten jos poinu on kaukana, niin kyllä sellaisia kaikki sitten selviää. Sitten tästä joutuu pitämään tosi vahvasti kiinni. Sitten tuntuu kevyeltä se ohjaus, mutta sitten kun se peräisin kääntää ja säkin Arto tälle puolelle, niin ei olla tiellä. Joo. Vesa hoitaa. No niin, saa ottaa irti. Ei me tarvitse sitä. Noniin, ja kyytiin.
että se nousee pystyyn. Niin, herrat hyvät, mihin me sitten lähdetään. Se on perään. Eikö? Aikamoinen. Olisin nukkunut huonosti, jos olisin tiennyt, että näin käy. Niin. Harmi, kato, kun mulla on, se ei lähtenyt pois se kaavaat. Joutuu niinku käsin pyörittämään. Sturmälö. Tuntia varmaan. Niin vaimo niinku vähän, että joutuuko tässä koko ajan tekemään jotain? Ei joutu. Hän oli niinku, että no, nyt ollaan tänne ottamaan aurinkoa. Joo. Kyllähän sitten totesi siihen, niin sitten kun lopetettiin, niin sanoi, että sä Arto voit, että se menee ostaa. Joo, niin sanoi kyllä joo, että se oli aika paljon sanottu, että onneksi oli todistajia kyllä, että Sun pitää sitten nyt tehdä se heti. kun rauta on kuumaa, nyt pitää takaa jo. Me oltiin takaisin Suomeen, että semmoinen itsestään lähtee Jatkuvalla. Heti tulee meidän päälle. Sodan aikaa oli niinku kolkkojuttu käynyt, kun oli semmoinen tilanne, että Yhdysvalloilta oli tullut oma öljyjalostus. Juttua maalla, että ei taisi käymään näin. Katsokaa, siinä on semmoinen merimetsojen maalaama luonto.